Saipa vuoro jälleen yrittää. Taustalta tulee sitten kultakypärä Fortier. Maalin eteen Parkera Nikkanen ja sieltähän tulee maali! Kiekkoon pääsee Saipa. Fortier ottaa roolia, tulee siitä keskialueelta. Hakee vielä höpötystä siinä. Nyt olisi paikka Nikkasella ja nyt Nikkanen osuu. Veikka Monosen jäähyä jäljellä. Vielä Saipa voittaa aloituksen, paluukiekko ja siellä on! Nikkanen iskeekin. Ja sitten Saipa ja Fortier iskee vastaan. Hyvä levitys. Kutia sinne menee. Henri. Pelaa viereen Otto Kivemäelle ja tästä homma pyörii. Kivemäki ampuu, blokkiin pysähtyy, paluukiekko ja sisään menee! Heiluttaa mailansa, viritysnappi pohjassa ja maalin eteen pelataan. Nikkanen yrittää, paluukiekko, Fortier! Ja siinä ei kauaa mene, kun... Slovakiasta Suomeen täksi kaudeksi. Salmisen laukaus muuttaa suuntaa ja rakentaen Saipa kultakypärä, Kivemäki, Airola, Nikkanen laukoo kiekon maaliin! Henri Nikkanen Fortier, erittäin terävä laukaus ja sivuverkko heilu, Saipa kultakypärä, seurahistoria on siinä! Keskialueen yli, kääntyykö kaudella yhtä vastaan hyökkäykseksi, Fortier tarjoilee Nikkanen vielä vanhanaikaisella ja maaliin!